No niin, moikka taas kaikille ja tervetuloa Bujo-videon pariin. Tänään me tosiaan tehdään toukokuu ja pitemmittä puhetta aloitetaan. Eli ihan aluksi me aloitetaan taas sillä, että me kirjoitetaan tuohon toi otsikko. Sen jälkeen, kun me ollaan kirjoitettu jo otsikko, niin me laitetaan tommonen laatikko sen päälle, eli toisin sanoen ympyröidään se. Sitten sen jälkeen me tehdään tuolla pinkillä ja tuolla vaaleanpunaisella tuollaisia viivoja, ja siihen mä sitten kirjoitan noin viikonpäivät ja sitten monesko päivä on JNE. Me laitetaan tollasia hienoja vaaleanpunaisia pisteitä tohon. Ja mä oon saanut Pinterestistä nää ideat, joten en oo itse keksinyt. Ja sitten teen tälleen ihan superluonnottoman nopeasti tohon toiselle sivulle ton ja muille kaikille muillekin. Ja tosiaan mä oon nyt miettinyt sitä, että multa tulisi vain ja ainoastaan silloin videoita, kun musta itse siltä tuntuu, koska tää viikko on ollut mulle aivan liian pitkä aika ja mä en halua stressaa silleen, että mulla tulee tiettynä päivänä, joten sen takia mulla tulee silloin, kun mulla on oma fiilistä siihen